Joo, että pätkähti hanipuppeli, niin. Joo, pitää tuo kaappi pestä tuosta teepin jäljestä. Sitten on taas puhtata kaappeja. Tai no molemmat pitää pestä. Joo, just on käynyt viikon liekket hakemassa Aptigista. Kahvi ja antaboksi just otin ja... Silleen, tälleen, tolleen, pommeen, dolleen, dollaan. Joo! Sellainen mukava fiilis on. Hän on nukuttu ihan hyvin viime yönä. Pitkästä aikaa. Nyt jaksaa tehdäkin jotain. Näytti ilman urkaudin, vois käydä lenkillä tänne. Joo, pitää leikata partakin tänään, kun käyn suikussa ja pakata tuo reppu valmiiksi ja tää tuo laukku. Mutta mä toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Mä kuvaan videota, kun tullut aihe mieleen joku taikka pälätystä sitten. Joo, mutta moikka!